Elom. Elomb. Ai että mikä on E-Lombard? No katsotaanpa. E-Lombard on uudenlainen luottokaveri, jonka ideana on tehdä hankalaa helpoksi. Se on mukana tukemassa elämäsi yllättävissä käänteissä. Se tarjoaa jatkuvasti päivittyvän ympäristön etsimiseen ja löytämiseen. Ja tuo luottokortin reilusti jokaisen ulottuville. Tarvitsetpa sitten luottoa, tai olet kiinnostunut arvoesineiden hankkimisesta tai myymisestä, olet oikeassa paikassa. Itse asiassa E-Lombard on käytettävissä niin olohuoneessasi, kesämökilläsi kuin suosikkikahvilassasi. Silloin kun sinulle sopii. Tervetuloa mukaan!